pyrin tekemään aina hyviä ratkaisuja sen kiekon kanssa ja olen sellainen tsemppaaja ja kannustaja ja pyrin aina siihen hyvään tulokseen. Olen ainakin itse huomannut, että on kehittynyt niin kuin ihan peruskunto ja nopeus ja kaikki nämä, että kyllä sai paremmat lähtökohdat niin kuin olin nyt tähän kauteen. Niin. Kovia pelejä tulee olemaan ja kyllä mä siihen tähdätä, että ihan tyhjin käsin tulla kotiin. No siellä pitää olla koko ajan niin kuin keskittyä siihen, että jokaisen peliin pitää lähteä niin kuin ihan täysillä 100-prosenttisesti. Että niin minkälainen yhteishengen luihtaja ja sellainen hyvä hurmos siellä on joukkueen kesken? En mä tiedä, läppä lentää hyvin ja muutenkin silleen rento, mutta sitten kuitenkin keskitytään olennaiseen aina sitten jäällä esimerkiksi.